Heinz Rubert von Hissung tarkastelee Kölnin tuomiokirkkoa ja Kölnin vettä. Kölnin tuomiokirkko nyt kuvassa ja nyt kuvaaja ottaa toisesta suunnasta Kölnin vedestä kuvaa. Olemme Interrailillä vuonna 2009. Sieltä juna menee, juna tulee. Juhlava näkyy. Ota kuva siitä Kölnin vedestä. Ja nyt katsomme ensin tämä juna, niin hieno. Noin, se on pitkä, punavalkoinen. Seisoo vähän väliä. Joo. Ja nyt tulee kaunis, siellä on ratsastaja patsas jossakin tuolla sillan kupeessa. Ja nyt näytämme Kölnin vettä teille. Noin. Tässä on joku joko remontin alla tai sitten oleva hieno talo. Musiikkikeskus. Tai jompikumpi. Joko se on hieno tai korjauksen alla. Ja Kölnin asema, jonne me juuri menemme Brysselin junaan. Suomalaiset menossa Brysseliin. On Hissun. On Hissun lopettaa.